tuhansia suomalaisia talonpoikia, 600-700 traktoria kaukaisin Kuusamosta 800 kilometrin päästä tänne ajettuna. Miltä näyttää ja miltä vaikuttaa? Sanotaanko näin, että tuolta ikkunasta kun katsoin, niin oli kieltämättä vähän voimaton olokin. Te olette vakavalla ja oikealla asialla ja monen syyn summana tämä väestöryhmä, tämä meidän tärkeä osa elintarvikeketjua on nyt semmoisessa tilanteessa, että sitä ei voi, ajattelepa itse omalle kohdalle lukea siellä kyltissä. Ei sitä voi edes ajatella omalle kohdalle. Olen saanut monia viestejä tämän päivän aikana, että tulot on nolla. Ja negatiivinenkin joissakin tapauksissa. Ja kyllä meidän pitää katsoa peiliin siinä, että miten me emme saa näitä omia hallinnon velvoitteita kuntoon siinä ajassa, kun pitäisi saada. Täällä on oikeutettu vaatimus siitä, että kun byrokratia on kova ja tarkastukset jatkuvia tiloilla ja teiltä vaaditaan paljon, niin kyllä teidän oikeus on vaatia, että meidän puolelta tulee maksut silloin kun pitääkin. Mä tiedän, että tämä porukka ei lähde pikkukitinan takia liikkeelle. Silloin on tosi kysymyksessä, kun tämä porukka lähtee liikkeelle. Se, mitä me voidaan tässä tehdä, me voi sanoa sillä tavalla, että ei ole helppoa hallituksella tänä päivänä, mutta ei ole helppoa teilläkään. Me ollaan mietitty kovasti sitä, viimeksi tänä aamuna juttelin ministeri Tiilikaisen kanssa, että mikä on se lista, mitä me voidaan tämmöisessä taloudessa tilanteessa tehdä, kun sitä jaettavaa ei ole. Ja se ensimmäinen asia, mikä meidän pitää saada kuntoon, on se, että maksut tulee ajallaan. Ja ministeri Tiilikainen toivottavasti kerkiää tänne kertomaan, kone on kuulemma ollut 3 varttia myöhässä, mutta jos jaksatte odottaa, niin Kimmo tulee kertomaan tarkemmin näistä järjestelyistä, millä maksut nyt pitää saada tulemaan ajalleen. Toinen osa tästä, josta tiedote jo oli lähtenytkin, että pyritään hakemaan ratkaisu, missä Mavi ja Evira yhdistetään ja sillä tavalla saadaan myöskin yksi iso askel tässä byrokratiassa ja tarkastuksissa eteenpäin. Sitten meidän pitää löytää myöskin, kääntää kaikki kivet siihen, että löytyykö jotakin kriisirahoitusmekanismeja, erityisesti tuolta Euroopan unionin suunnasta niitä nyt kaivetaan. Sitten tähän byrokratian purkamiseen. Tähän ollaan tehty nyt 10 kuukautta töitä kaikilla toimialoilla, ei pelkästään maataloudessa. Lähdetään, se ei ole helppo homma, tuloksia. Mäkin olisin odottanut nopeammin tuloksia, mutta toivottavasti tämä, mitä nyt selvitetään seuraavaksi, tämä 2 viraston yhdistäminen antaa siihen eväitä. Mutta sitä työtä jatketaan. Se on hankalaa työtä, mutta sitä jatketaan ja kyllä meitä saa mitata vaalikauden päätteeksi sillä, että onko todellista tapahtunut siellä. Me vaaditaan tuottavuusloikkia, mutta samaan aikaan byrokratia on semmoinen, että se vie viljelijän ajasta merkittävän osa. No sitten ehkä vielä viimeisenä asiana tuo puheenjohtaja tuossa vähän on jo hermostuneen näköistä, lopeta hyvä ihminen. Viimeisenä asiana se, että meillä on kotimaiselle ruoalle tiukemmat laatukriteerit kuin monessa muussa maassa. Ja puhutaan sitten eläinsuojelusta tai puhutaan ympäristönsuojelusta. Me ollaan itse rakennettu tämmöinen korkea kriteeristö, mikä on hyvä. Mutta sen pitäisi näkyä myöskin hankinnoissa ja kilpailutuksessa, niissä kriteereissä, millä joukkoruokailuja esimerkiksi ja julkista ruokailua järjestetään. Ja tässä asiassa me etenemme ja haluamme edetä. Tämä on mainittu myöskin hallitusohjelmassa. Kiitoksia!
tässä vaiheessa niin heitä traktorikuskit, jolloinkahan sillä valmiudessa, että voitte jossain vaiheessa tässä vähän päräyttää. Valtiovarainministeri Alexander Stubb, pari kysymystä. Te olette työskennelleet ja viettäneet tuolla Euroopassa, muissa Brysselissä, pitkiä toveja, niin eurooppalaisen näkökulmasta, niin miltä tämä näyttää? Kyllä tämä nöyräksi vetää ja ehkä hienoin mielenosoitus, jonka koskaan on nähnyt. Ja mä oon nähnyt niitä Pariisissa, oon nähnyt niitä Brysselissä, oon nähnyt niitä ympäri Eurooppaa. Et vain suomalainen maanviljelijä voi tulla tällaisella asenteella osoittamaan mieltä. Kiitos siitä. Ja onhan se myös huikeeta, että nöyräksi tää vetää sillä tavalla. Juhan kanssa tuossa kulmahuoneesta katsottiin, kun tänne tultiin, niin on se ruhtinaallinen nähdä näin monta mielenosoittajaa täällä. Mutta mieluiten me oltaisiin siinä tilanteessa, että teidän ei tarvitsisi tänne tulla mieltä osoittamaan. Tosiaan se, niin kuin Juha sanoi, että maanviljelijä ei lähde kevyestä liikkeelle. Vaan jos te olette täällä, niin siihen on joku syy ja siihen syyhyn on puututtava. Saanko mä esittää teille kuitenkin 2 kiitosta? Ensimmäinen kiitos on se työ, jonka te teette ja se asenne, joka teillä siihen työtekoon on aamusta iltaan. Ja toinen kiitos vihtiläiselle ja ulvilalaiselle maanviljelijälle, joka äsken tuossa tapasin. Kiitos siitä ruuasta, jonka te joka päivä meidän pöytään tuotte. Se on hyvä. Ja kiva, kun viette muilta pois! Vielä kysymys, ministeri Stubb. Tiedetään, että te istutte tuolla valtion rahakirstun päällä. Miten saako tämä mielenilmaisu ja tämä vahva viesti viljelijöitä, niin jotain ajatuksia tähän liittyen ja tulevia ratkaisuja ajatellen? Tämän viikon on viettänyt ministereiden kanssa niin sanotussa kahdenvälisissä kehysriihikeskusteluissa, jossa kokonaisvaatimukset on pyörineet siinä lisämenoissa 300–400 miljoonaa. Mutta jotenkin tuntuisi siltä... Se auttaa meitä jo aika pitkälle. Jotenkin mulle jää sellainen kuva, että seuraavan kerran kun näen Tiilikaisen, niin se tulee toteamaan, että katon nyt mitä mä sanoin. Arvoisat ministerit, meillä on valtioneuvostolle vetoomus, joka sieltää myös vaatimuksia. Tämä on aika pitkä paperi. Tämä tullaan julkistamaan netissä, lehdissä ja siitä varmaan kopioita myös täällä liikkuu. En ala teille tätä ihan kokonaisuudessa lukemaan, koska suuri osa tästä on näitä perusteluja, jotka tältä lavalla on hyvin vahvasti jo tänä päivänä kaikuneet. Ja puheenvuorosta kuulimme, että myös ministerit ottavat huomioon. Mutta kuitenkin sen verran tästä pohjasta, että kun me tiedetään tämä kriisi, me tiedetään viime vuosi, 40% lähti vuodessa tuloista. En ole ehtinyt edes laskemaankaan paljonko vuodesta 12 lähtien. Onko 70% jo mennyt täyteen? Keskimäärin tilalle 9,5 tonnia. Siihen työmäärään, siihen pääomaan nähden, niin ei tätä voi tämän pitempään jatkaa. Viljelijä vuoden sinnittelee, mutta nyt alkaa selkäranka katkeamaan. Tulevaisuus on hyvä. Tulevaisuus on suomalaisen ruoan tuottajan. Mutta jonkun pitää meidät auttaa tämän rotkon yli. Tämä kestää vuoden tai tämä kestää 2. Mutta sen jälkeen me ollaan vahvoja ja lähdetään vallottamaan maailmaa. Indeed! Tässä sodan jälkeen ajatellaan näitä maatalouden kriisejä. Sodan jälkeinen kriisi, valtio kulki viljelijän rinnalla. EU-jäsenyys, valtio kulki viljelijän rinnalla. Nyt lähdetään siitä. Olki suohon! Ainakin jonkun aikaa. Mutta tilanne ei voi olla semmoinen, että se on Sipilän hallitus, joka katkaisee suomalaisen maatalouden selkärangan. Tästä varmaan ollaan yhtä mieltä. Samaa mieltä. Tämän yli pitää päästä ja sen jälkeen siellä on paljon positiivista, mitä pystytään kaivamaan, mutta nyt ei ole niiden aika, vaan nyt pitää päästä tämän yli. Näin on. Ja vaatimukset sitten tiivistetysti. Vaadimme, että puolustatte suomalaista maataloutta ja välittömästi laaditaan ohjelma, mukaan lukee rahoitus, miten tämä homma saadaan nousuun.
EU:ssa oikeudenmukaiset kompensaatiot Venäjän pakotteista ja markkinat tasapainoon. Ne on EU-tason päätöksiä. Nopeasti ryhtykää vahvistamaan maatalouden asemaa markkinoilla. Me olemme nyt kartellien puristuksessa. Siinä on Venäjän ahdasta. kauppa auki! Ja byrokratia. Sitä on nyt pakko keventää. Teillä on hyvä hallitusohjelma. Pankaa se toimeen. Ja maataloustuet. Ne ajallaan ja eräpäivää eteenpäin. Ja totta kai se maatalousviraston toiminta kuntoon. Luovutan teille nämä vetoomukset, mutta sitä ennen niin annetaan puheenvuoro SLC:n kollegallani Holger Falke. Kiitos. Hyvät ammattivelit ja sisaret, bönder. Mulla oli ilo ja kunnia johtaa 100 traktorin letkaa tuolta idästä tänne Valtioneuvoston linnan eteen. Meitä oli suomi- ja ruotsinkielisiä viljelijöitä perää. Se, mikä mua varsinkin lämmitti, oli katujen ja teiden ja autoissa olevat ihmiset, jotka kannusti meitä kovasti. Se lämmitti meitä jonossa mun sydäntä. Mutta meille ei riitä viljelijänä hallituksen ja varsinkaan valtionministerin lämmin käsi pelkästään. Mutta tänään me annamme äänemme kuulua. Ja me totisesti annamme sen kuulua niin kovaa, että kaikki päättäjät ja heidän juoksupoikansa kuulevat sen myös tuossa viereisessä valtioneuvoston linnassa. Ja he varmasti sen kuulevat ja muistavat tämän päivän. Vaadimme heitä paikalle tänne kertomaan, mitä he aikovat tehdä suomalaisen maaseudun ja maatalouden pelastamiseksi. Mutta nyt minä haluan kysyä teiltä, arvoisat viljelijät, mitä mieltä te olette? Onko oikein, että poliittisten päätösten takia meidän kannattavuutemme on romahtanut? Onko oikein, että meidän ammattia kohtaan tulee jatkuvasti lisää velvoitteita ja jatkuvasti lisää valvontaa? Onko oikein, että EU:n Venäjä-pakotteiden maksumies on yksi suomalainen viljelijä? Onko oikein, että viljelijät ajautuvat konkursseihin hitaiden poliitikkojen ja hitaiden virkamiesten takia? Meitä ei anteeksi, ollaan kirkon vieressä. Meitä ei helpolla nujerreta. Me vihellämme tämän pelin poikki ja me emme suostu laittamaan pillejämme bussiin. Me puhalletaan tämä peli nyt poikki! Arvoisat traktorinaiset, arvoisat traktorimiehet, nyt on aika viheltää tämä peli poikki ja näyttää, että me tulleet tänne turhan takia. Kun nostan käden pystyyn, aletaan pitämään kunnolla ääntä noin minuutin ajan. Pidetään ääntä niin, että jokainen päättäjä ja heidän juoksupoikansa kuulevat sen valtioneuvostossa. Ja kun näytän merkkiä uudestaan, lopetetaan ja jatketaan ohjelmaa. Hyvät viljelijät, käynnistäkää traktorinne! Käynnistäkää traktorit! Koneet käyntiin! Lähteekö niistä? Hyvät viljelijät, laittakaa viruksia yleiseen! Lähteekö niistä?
Nokia vai? Fennaria! No aika hyvin se lähtee.